Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Me ollaan tällä hetkellä Vihanin Seon pihassa. Käytiin syömässä täällä. Onneksi pysähdyttiin tässä. Eikä ajettu tupoksen naapeeselle asti. Ihana pikkune symppispaikka ja hyvää ruokaa. Mutta ihan pikana ennen kuin pääsette tähän reissulle mukaan, niin näytän miten on valmistauduttu tähän reissuun. Hyvä. Hyvä. Hienosti. Hyvä. Mä oon ajamassa Alman hoitopaikka, ensi viikon hoitopaikka. Mä oon viemässä Almaa siis hoitoon. Eilen pesasin Alman ja föönattiin ja... Sitten kun on se hyvä osa siitä, niin sitten voi siirtää... Mitä sen meni vaahtoon? Ei saa vaihtaa. Sitten voi taas siirtää vähän alemmin. Mä näytän teille vielä, että mitä nostin Rasmukselle tuohon niin kuin matkalle. Mä posteltaan tämmösiä omenakeksejä. Nää oli siis yllättävän hyviä. Yksi purkkiruoka, sitten tämmönen piltti iso välipala, sitten tämmösiä puffi banaanivadelma. Näistä Rasmus ei ennen niin välittänyt, mutta kokeillaan uudestaan. Sitten tämmönen puuro, tämmönen välipalapatukka ja sitten oli vielä tämmönen hedelmäinen välipalapatukka. Mitä lähtöä. Auto on pakattu. Peräkontti on aika lailla täynnä. Herä se! Hei tytöt! Moi! Tultiin karkkikauppaan, niin pitää ottaa kärryt. Täällähän on. Me ei olla siis mä en ole koskaan ennen käynyt tässä. Oh. Candy World. En ole tässä käynyt. Mä oon melkein viimeisellä hyllyn välillä ja mun karkit on tässä. Entäs Kiia, paljon sulla? Paljon. OMG. Laitapa tuohon puntarille. Kilo on 400. Ei riitä paljon vuonna äiti. Mulla oli viime vuonna 3 kiloa. Mitä? 3 kiloa viime vuonna. Niin. Pieni ero. Mulla on 400 grammaa. Ja meillä on 400 yhteensä. Ei, kun meillä on 2400. Mikä se olikaan? Sulla oli 1400. Niin, 1400. Oli mulla. Oota, joo, äiti vähän pitää kiinni, ettei törmätä. No nyt löytyy mun karkki. Olisiko mun pitänyt vaan keskittyä tähän näin? Paljon tää maksaa?
Ootteko kiinni niitä ollenkaan? Otin yhden. Okay. No niin, nyt tällä on käyty karkkikaupassa. Pari kiloa karkkia, niin jos näillä nyt yhden Lapin reissun taas pärjäisi. Ja Rassessa, minkä Rassessa? Ai sä avasit sen jo? Joo. Joo. Ostiko Rasse suklaamunan? Joo. Joo. Avasit, hienosti avasit. Ajaa. Joo. Oho. Hyi, oi! Nyt tippu kuule. Sinne. Tuonne tippu. Ai tään alla. Ei viitti Stadium Outletissa päästään Rassea kyllä vapaaksi. Sormet ihan suklaassa. Stadium Outletista ei tarttunut, no mä en ostanut itselleni mitään. Tytöille ostettiin hiihtohanskat ja sitten Kiialle semmonen musta toppaliivi. Mäkin haluaisin itselleni toppaliivi. Mä haluaisin semmoista, mikä on vähän pitemmän mallinen. Mutta nyt me mennään käväseen tuossa Ikeassa ihan semmonen toivottavasti nopea pitstoppi. Rasselle ruokaa ja sitten käydään vessassa. Kenelläkään mulla ei oikein ole nälkä, niin vitsikö nätti toi säilytysjuttu. Ihana. Eikö ei se olekaan ihan tänne? Se on se viereen. Eikö ei olekaan? Se on siinä niin näin ja sitten se oli yksi juttu. Siis tää Ikeahan on ihan täydellinen paikka tämmöseen. Mihin se hävisi? Tuommoisen taaperokan, joka meni jo tuolla niin jalotella tuollaisella pitkällä autoreissulla. Siellä. Ikea. Ikea. Joo, ensin syödä. Meidän pitstoppi tässä Haaparannassa venyy aika pitkäksi, mutta eipä meillä toisaalta mikään kiirekään oo. Kello on jo 4:30. Menee aika myöhään nyt sitten ennen kuin ollaan perillä, mutta... No menee koko päivän, mutta ei meillä, oikeesti meillä ole kiire. Mut joo, nyt mun vuoro ajaa ja lähdetään kohti Kolaria. Me ollaan Kolaarissa. Käytiin Kolaarin S-Marketissa ja nyt ajetaan tästä sitten meidän majapaikkaan. Pitkä on ollut matka, mutta mukava kun valoisaa aikaan päästään perille. Oi vau, mikä aamu täällä valkenee. Huomenta. Ollaan seuraavassa aamussa. Hyvin nukuttu yö takana. Tytöt ja Petri ja Rasmus on täällä jo ulkona. Mä vielä tuolla viimeistelen omia hommiani. Mutta siis jo illalla kun oltiin perillä, niin jälleen laitettiin Rasselle Peti valmiiksi ja iltapalaa ja nukkumaan. Ja matka tänne Kolariin meni todella hyvin. Oli pitkä matka, mutta siis no, tytöt jaksoi tosi hienosti ja siis Rassekin ihan loppumatkasta vasta alkoi olla semmoista väsymystä. Mutta niin hienosti meni kyllä koko reissu ja joo, onpa ihan ala Lapissa, ai että. Tervetuloa mukaan meidän Lapin reissuun. Luvassa on ainakin laskettelua, hiihtämistä. Katsotaan käydäänkö kylpylässä tuolla levillä ja sitten ihan vaan tämmöistä oleskelua ja nautiskelua ja retkeilyä ja paljon ulkoilua. Kello on nyt, olisikohan se vielä edes 9 ja täällä on porukka pihalla. Kiitti kun katsoit tämän vlogin. Nähdään taas. Moikka!